Poi salta! Ei, se on man bag. Mikä? It's a man bag. Siis, miten erottaa käsilaukun, naisten käsilaukun ja... Tavaroista. Näytätkö niitä tavaroita sulle? En. Näytä ensin vetkiä. Ne löytää siellä. Näytä, niin vilauta vähän. Siellä löytää jotain. Kato, siis juttu on siinä, että monet miehet ei kehtaa käyttää laukku, kun ne pelkää, niin kuin leimataan hintiksi. Joo. Mutta tota, loppu on paljon parempi. Niin, mutta sä oot kiteraa purella. Mutta hei! Teräs on meikka itse. Voi meikata, koska jos sulla on sama juttu kuin teräsmiehelle, koska sinulla se aura kulkee pari milliä niin kuin ihon ulkopuolelta. Mikä jää ihon ulkopuolelle? Teräsmiehen aura. Mä mietin, toimiks tää samalla tavalla kuin... Se on se, mikä suojelee sitä niin kuin myös sitä pukua tuhoutumassa. Teräsmies menetään vaikka lähelle aurinkoa. Sillä on joku tämmönen kosminen kehä siinä, mikä ulottuu sen pari milliä just siihen vaatteiden ympärille. Mä en tiedä, mistä sen aineeseen viittaa siihen. Se on joo, ei oo ilmasta. Aura puuttuu. No hei, hyvä tila teille. Joo, kyllä. Samoin kiitos. Hyvää etsintää. Mä etsin kovasti, kun mä löydän sitä. Joo. Heippa. Moi moi. Hei. Saattaa löytää.